Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Jatkan lukemalla sivulta 13. Kirjahan on Grigori Petrovin Valkoliljojen maa, Suomi. Turkissa, Bulgariassa ja arabiankielisissä maissa paljon luettu ja hyvin tunnettu teos. Nyt esitän suoran lainauksen. Tämä maa ei vähääkään muistuta muita maita. Sen ihmiset eivät ole muiden maiden ihmisten kaltaisia. Heillä ei ole samanlaisia ajatuksia eikä samanlaista käyttäytymistä kuin meillä. Ei samanlaista elämän filosofiaa ja yhteiselämää kuin meillä. On kuin he eivät olisi ollenkaan tästä maailmasta. He muistuttavat valkoisia liljoja, joista Raamattu puhuu. Tämän maanpäällisen paratiisin asukkaat, me suomalaiset, olemme kirjan esittämällä tavalla viime aikoina joutuneet uudelleen arvioinnin kohteeksi. Olemmeko me näiden tulijoiden silmin tarkasteltuna ihmisen kaltaisia? Onko elämän filosofiamme ja yhteiselämämme täysin käsittämätöntä? Mistä maailmasta me sitten olemme, ellemme tästä? Ehdotan, että olemme lähimmät minuutit pelkästään kuulolla ja lahjoitamme korvamme mielipiteille, joita muualta tulleet meistä esittävät. On siellä valkolatvainen tuomi, ahon laidan kunniapuu. Eläköön, se on Suomi ja siihen helposti rakastuu. Mä arvostan ja kunnioittaa suomalaisia, koska ne ovat aina valmiina auttamaan. Jos te joutuisitte Suomessa siihen tilanteeseen, että täällä sitaateissa riisi loppuu, niin luuletteko, että naapuri antaisi? Kyllä. Oli semmoinen innostus tutustumaan. Kuka sä olette? Mistä tulet? Tiesitkö, mikä saha? Motorisaha. Mä tarkoitan. No kyllä, ne auttaa aika paljon. Semmoisia asia. Jotka on vaikea asia, jotka minä en osaa. Mä en ole nähnyt vielä rasismi täällä Suomessa. En mä koskaan olin nähnyt. Niin, mikä tarkoittaa rasisti? Ettekö tiedä, mikä on rasisti? En. Jos joku sanoo teitä mutakuonoksi, niin mitä te vastaatte siihen? Mä sanon, en ole. En ole. Ja tunnette mielipahaa? En. Miksi? No, koska mulla on itseluottamus. Se on kyllä aika hankala kysymys, että minä en vastaa. Se on niin... Mikä? Nyt minä en paljon ymmärtää. Teillä on ennakkoluulot ulkomaalaisista tai kaikki, miten tulee vieraista paikasta. Mutta kun pääsee suomalaisen kanssa tutustumaan, sitten ne ovat rehelliset ja tosi ystävällisiä. Tervetuloa Suomeen. Viime keväänä vastaanottajana oli entinen meriväen kommodori ja entinen kansanedustaja Seppo Kanerva. Hänen vaaliteemojaan olivat muun muassa 2 kossupulloa kympillä, rautaa rajalle, somalit sotaväkeen ja kotoutettaville menolippu sinne, mistä tulivat. 1884 suomalaista antoi Kanervalle äänensä. Ja tässä on Kanervan oma ääni. Iltalehden kirjoituksessasi sanot, että maahanmuuttajat ovat rikkaus eivätkä riesa. Nyt on mahdollisuus perustella. No kyllä tämä olisi ihan takapajillaksi jäänyt tämä Suomi, jollei meillä olisi tullut kaiken näköisiä ulkomaalaisia perustaa metsäteollisuutta ja elintarviketeollisuutta ja kaiken näköistä teollisuutta. Eihän nämä metsäläiset olisi pystynyt edes höyrykonetta käyttämään, siihenkin piti Norjasta tuoda ihmisiä. Että kyllä tämän maan kehitys on pitkälti ensin Ruotsin vallan alla, sitten Venäjän vallan alla, sitten näitä muukalaisia, kun on tullut tänne. Ja vielä tänäkin päivänä, niin yhtenä päivänä menin taksiin tuossa ja siinä joku somali ajoi taksia. Se taksikuski alkoi mylvimään siitä, että saatana nuokin apinat tulee tänne, en edes tunne Helsinkiä. No mä kerroin sitten yhden tapahtuman, että mä kerran Kulosaaren sillalla ajoin jonkun taksin ohitse ja näin kun taksi osoitti pistoolilla takapenkillä olijoita. Siis suomalainen taksikuski, jolloin tämä taksikuski melkein ylpeänä sanoi, että se oli Tartsanin poika. Sillä oli 2 mustalaista takapenkillä kyydillä ja meinasi panna tupakaksi. Sanoi, tässä on tulta, ottakaa nopeasti, se ei pala kauan. Mikähän meteli olisi tullut, jos joku muukalainen taksikuski olisi tehnyt näin. Että kyllä se on niin pientä se
ongelmat, joita näistä ulkomaan elävistä tulee. Sitten yhden ongelman aiheuttaa nämä suomalaiset, jotka ei ota niitä töihin. Kun ne soittaa ja kysyy työpaikkaa ja kun ne kuulee nimen, niin sulkevat puhelimen. Sitä varten niistä hirveän suuri osa on joutunut pakon edessä yrittäjiksi. Vähän niin kuin juutalaiset muinoin maailmalla. Ja menestyvät, ja täälläkin varmaan käy niin, että toinen polvi on sitten lääkäreitä ja asianajajia. Isät on tehnyt pitsoja ja jotain muuta. Kyllä jos laskeet kuinka paljon suomalaiset on saanut apua maailmalta, että meitä on lähes miljoona muuttanut Ruotsiin, Amerikkaan, Australiaan, muuta. No tietenkin joku sanoo, että töihin, mutta kyllä niitä meni Ruotsiin pummeinakin aikamoinen liuta. Että en ollenkaan ymmärrä tätä nykyistä muukalaiskaunaisuutta. Mä en ole edes varma, että onko se niin laajaa, vai onko se vaan media siitä mellastaa. Että kyllä enemmän törmään ihan hyvän tahtoisuuteen maahanmuuttajia kohtaan ja mukaviin maahanmuuttajiin. Ei mulla ole mitään huonoja kokemuksia niistä kyllä. Tervetuloa vaan. Se on rikkaus tällä maalla. Vieläkö osaisitte lypsää lehmät? Ei enää. Entäs kyntää pellot? Ei enää. Jos teidän pitäisi moottorisahalla tehdä ensi talven polttopuut, niin kävisikö se päinsä? Vaati harjoitus. Mutta se jossain se taito on kuitenkin piilossa. Kyllä on. Kyllä. Onko teillä töitä riittänyt Suomessa? Kyllä on. Suomeen tulostanne on 30 vuotta. Tekisittekö saman ratkaisun tulla tänne, jos teidän pitäisi tänä päivänä päättää siitä? Nyt kun olin suomalainen nyt, ja mä voin vaikka käymään siellä. Te ette enää tunne sillä tavalla sitä kotimaaksi. Niin, se on jo pitkän aika jo. 30 vuotta. Millä tavalla Suomi ja suomalaiset ovat tänä aikana muuttuneet? Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että te olitte äärettömän tyytyväinen silloin aikana. Ollaanko me nyt jotenkin erilaisia kuin silloin? Siihen aikana, kun tulin, se oli ainakin 80-luvulla, ja se oli toisenlaisia. Ulkomaalaiset ovat niin vähän kuin nyt. Nyt on vähän toisenlainen, kun niitä on eri kulttuuria ja niitä on niin paljon. Niin. Mutta ennen aikana se oli ihan hyvä, rauhallisempi. Te olitte niin kuin yksi kukkanen nurmikolla, kaikki näkivät. No, jaa. No, oliko samanlainen kuin tuo kukka? Voi kukka, en tiedä, voi olla. Miten suomalaisen kanssa pärjää? Ihan hyvin. Onko mitään asioita, mitä ei ole viisasta sanoa suomalaiselle? Kutin. Et jos on joku semmoinen juttu, minkä haluaisitte sanoa ja arvelette, että suomalainen ei siitä oikein pidä, niin milloin olette hiljaa? En minä ainakaan hiljaa. Te ette ole hiljaa? Ei. Hyvä. Minä vaan juttele tai keskustele heidän kanssaan. 20 vuotta sitten te asuitte maalaistalossa Sulkavalla, nyt te asutte Kivitalossa Savonlinnassa. Aivan. Ja silloin 20 vuotta sitten olitte sitä mieltä, että saatatte vielä jonain päivänä palata kotimaahan Filippiineille. Edelleenkö olette palaamassa? Ei. Me voidaan asua täällä, koska olin nyt suomalainen kuitenkin, ja yksi asia on niin hankala perheisen kanssa asumaan siellä. Niin, teillä on perhe täällä. Mm. Ja perhe on suomalainen. Niin aivan. Mun tekisi Eliezer mieli sanoa teille, että te olette sitkeä sissi. Oho, minkälainen sissi se on? Tiedättekö te, mikä on sitkeä sissi? Joo, se oliko sitä armeijan tyyli tai jotain. Oho. Jos ette ihan ymmärrä, niin kun menette kotiin, niin kysykää mieheltäne, mitä tarkoittaa sitkeä sissi. No sano itse, mikä se on. En mä kerro tässä. Sitkeä sissi. Se on ihan eri juttu. Mikä se on? Sitkeä sissi. En tiedä.